Tässä videossa lähdetään penkittämään tuo 600 viiatti, minkä mä tosiaan sain Kauhavan syyskisosta. Huomenna olisi tarkoitus lähteä Karstulahan vetämään Topin kanssa. Topia jää ensin yleisessä, ite vedän tuuppariis. Ja lähdetään sinne kisoihin ja näin. Mutta nyt transiitti on tuolla valmiina, 600 on tallis. Ajellaan se kärrylle ja siirrytään köykkärin puolelle. Ei muuten vielä ajetakaan, kun laitetaan ensin 3 kiloa per rengas ilmaa, niin saa ajaa tämän suoraan sitten rullille. Näytän ne oikein minkälaista. Hyvin, ne on pörrän. Toisella puolella tuollainen ja toisella puolella tuollainen. Joo. Ansaatte nää uudet jouset tämä auto. No ei nyt varsinaisesti, mutta laitetaan. No joo. Onko niinku ladat vai siirrat vai pystyykö niinku kertua edes? Ei henno. Joo. Niin vähän arvelinkin. Ei tykee. Penkitetäänkö? Ei kyllä yhtään huvita, mutta... Mitäs kun meillä ei ole vieläkään suuttimia? Justiin tuossa järkeemmin tuossa matkalla. Että meillähän ei tosiaan ole tuollaisia mikkeliläisiä suuttimia. Sähän sanoit eilen, että sulla on suuttimia. Enkä sano. Voi sanoa, että mä haet suuttimia. Mä haen suuttimia, mutta mä en ole hakenut suuttimia. No hyvä penkittää. Pari vetua vedetty. Oho. Minkälaisia havaintoja? Bensaa saa erittäin paljon. Ajat heti perikilässä 20.
pieneen suutiin. Tuohon toisen kaveri. Thanks. Mä tein parhaampani ja yritän pitää sen tallessa. Eikä niitä ei enää oo. Ei. Muuten hyvän oloone. Oh. Nyt mä saan sanoa, että nyt on hyvän oloone. Eka sulle tähän penkkiin, mikä on yhtään kilpailun tuntuu. Ei olihan se. Koskiniemeläinen hyvä. Niin kauan sitä kesti. Niin. Mitä rikottaa? Justin katsoi, että Ruuttula oli keskeyttänyt sinne tuolla. Oliko ne kakkonen jumisen kiertänyt romu pihalle sieltä niin joku? Manskotta duu, vaat manskata duu. Mulla ei ollut kumminkaan niin, että mä jää härmäs semis joksikin neljänneksi tai viidenneksi ja vedän kiukkukaasulle ja laitan ykkösen kesken raviin ja lopuksi en saa muuta kuin kytkimen rikki. Onko silläkin käynyt joskus niin? Tämä on sellainen homma, että häviämisen pitää pituttaa. Se on ihan totta. Muuten on väärässä lajissa. Oh. Mitäs sen jälkeen tapahtuu, kun näin jollekin kävi, jollekin kuljettajalle? Mulla oli sama mies, joka sillä ehkä pöyhinyt ihan kaikki. Tässä nyt teet? No yritän saada tuota. Tää tulee joku turvakaariputki tältä. Ei mahu. Laitetaan vähän lisää bensaa sinne taas vaihteeksi. Sulit äsken napsun liikaa. No joo, kun meidän sattui olemaan ainoat suuttiot, mitkä oli niin. Enääkään varmaan vielä ihan oikea tuo, mutta kun meidän suutinpuodat hyppää nyt sitä kympillä seuraavaksi. Joo. Kaataan kummalle ja jätetään. Jahdataanko me kestävyyttä vai hevoskoi? Miten niinku henkilökohtaisesti yleensä sitten? No joku antaa harrastaa vaan ajamisen ilosta. Että. Ja joku haluaa ajaa lähtösuoraan, että on niin saatana. Onko se vähän niinku ruvennut voittaa tänä syksynä? Mitä? Onko se niinku yleensä vaan ruukannut voittaa? Ei. Eto. No voittanut kumminkin. On pari kertaa. No hyvä. Oh. Pikkusen jännittää nää Kiina. Kiristää nämä ruuvit takaisin. Tähän käy kyllä ihan viksusti tyhjäkäyntiä, vaikka on nuo. Joo. Ja yllättävän hyvin. Kyllähän nämä mennyt käy. Joku on vähän kakkuusia.
ei ollut sytkällä vaikutusta. Ei. Mitään. Ei oikeastaan mitään. Jotakin kymmenyksiä. Ehkä penkiheitot. Joo. Se jos käydään vähän ruman mallin, että monta kertaa se on moperissa vaan tuntuu olevan näin. Että. Se hyvä puoli, että se saa niinku liian vähän mihin nää kohtaa. Nuo on vähän tuollaisia. Ei mikään vaikuta mihinkään. Paitsi tuo aina mikä vaikuttaa, niin tuo meidän suuttimet. Ei oikein vaikuta mikään mihinkään. Katiska pois. Mitä? Kaatis koolla 3 newtonia ja tuli lisää kotti pois. No. Oikeastaan koko alue. Varsinkin alhaalta. Niin kummista tuosta on uusi ja kummi vanha? Sininen ja punainen uusi. Tehokäin se ei hirveetä. Mua on vähän montut vaihtoa vähän paikkaansa. Semmonen ihan hyvä kyllä kisa-auto. Joo. Tää on nyt 3. vai 4. moottori. Mä yhdistän 30 heppaa kyllä kisa-moottorista. Voiko nyt todeta, että tämmösiä nää on? Ei, näin hyvin. Ei aina edes näin hyvin. Niin. Joo.